Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja tänään jatketaan minimoottorveissiä ja otetaan tästä Busaniin. Eli mennäänpäs näköjään Koreaan, oletettavasti Etelä-Koreaan ja katsotaan millainen kenttä täältä tulee vastaan. Nyt ei ainakaan kuvassa ollut mitään junasymbolia näkyvissä, joten mitä? Miksi tossa teki tommosen niinku, ettei saa rakentaa? Meniköhän sillä lailla, että meinas mennä rakennukseen vahinkonsa? Tää aloitus näyttää jokseenkin tutulta. Onkaan mä nyt ihan varmasti ekaa kertaa sama pisa. Pitäis olla, kun ei noita pisteitä ole missään vaiheessa nollattu eikä mitään. Tää on siinä pisteessä ollut ennen tämän vuoden pelailua, kun tää oli siinä, mikä se oli, jaksossa 49 tai jotain. Mhm. 4. No mutta tuohon muuten tulee aika vauhdikkaasti noita pallukoita. Se on 3 autoa liikenteessä ja peli on ihan alussa. Et onkohan tää kenttä vähän jotenkin sitten vauhditettu? 4 tallia heti tuohon noin. Mielenkiintoista. Jaha. On siellä siltoja vielä. Noin. Juu, 2 siltaa, loistavaa. Vitsi. Aika. No joo, vois ne huonomminkin voinut spahdata siihen. Ei kai sillä väliä. Eli sieltä tuli punaiset peliin ja taas 4 tallia. Ai vitsi. Käytetään nyt niitä siltoja, mutta kerran on. Pidätkö sä kentässä niin kuin, pidätkö jotain on erikoista? Tää lähtee vauhdikkaasti liikenteeseen. Niin, 1 silta on jäljellä. Ja 8 road tilesia. No, mutta pian tulee lisää. Vai sellaista. Valkoista teitä tänä aamuna. No, toikin päivitty. Eli 4 tallia voi tulla tarpeeseenkin. Roundaboutti. Mä luulen, että sitä tarvitaan suhteellisempia. Tää onkin muuten. Oho, tonne tuli uusi punainen. Ja noin muuten kaikki punaiset oli jo käytössä tuolta. Ai. Joo, roundaboutti. Oho. Ois. Joo, tuolla tulee muuten sellainen läjä, että nyt täytyy keksiä varmaan jo jotain. Nää keltaiset voidaan vetää tosta. Ne kyllä menee kaikki ikävästi yhteen liittymään, mutta olkoot nyt toistaiseksi. Näille punaisille voisi keksiä tämmösen. Tehdään noin. Keltaiset, ne menee kaikki hienosti tosta. Jos ei tota risteystä oteta huomioon, niin toi on ihan hyvä setti. Ei oo muuten siltoja enää. Eli joku täytyy. No periaatteessa nää voisi yhdistää tuohon keltaisien kanssa samaa. Nää 3 ei pysty hallitteen noita kyllä. Nolla tietä. Damn. Saisiko täältä vapautettua jotain? Ei, toikin on tolla, että. No tosta saa. Mitä? Ai niin kuin ne on käytössä noin tiet vielä. Ei tietenkään vapaudu heti. Ei kun muuten. Mitä mä ajattelin? Mä tarvin yhden sillan kokonaan uuden.
Eli olisiko se sitten niin, että nämä täytyy vetää samaa ja toi silta poistaa. Ja sitten keksiä joku viritys tähän. Ja toi poistaa tuolta, niin sitten siitä vapautuu ton verran. Ja nyt pitäisi saada sitten tietä tonne. Vitsi. Tosta vapautuu vähän tietä. Saturday. Eli kohta tulis toi. Kahdeksan. Ei hitto, ei tolla ei voinut tehdä. Tähän piti tehdä siis tosta. En tiedä kumpi on parempi. Tuolta. Oho, ei noin. Noin. Eli, eiku hetkinen, toi piti jättää. No ei se ole pakollinen. Nää kaksi varmaan pystyy pitämään tota ainakin jonkin aikaa. Ja toivotaan, että saadaan jo motari jossain vaiheessa, niin... motorway. Mutta katsotaan, miten pärjätään tällä surkealla systeemillä ensin. Aha. Okei. Heti päivitys. Tehdään tonnekin vähän lisää noita ja... Toi punainen ilmestyy vähän huonoa paikkaa. Hetkinen muuten. Täällä on nyt vaan kolme näitä pitämässä kahta tollasta vielä. Ja toinen on vielä päivittynytkin, niin... Ei toi kovin hyvä tilanne ole. Se pysyy kyllä yllättävän hyvin. Kolmessa oltiin. Ollaan kolmessa. Hetkinen muuten. Nähän nyt kiertää tuolta asti tänne. Tehdään tohon oikoreitti. Roundaboutti. Mä luulen, että toinen roundaboutti olisi ihan kiva. Pitäisikö tähän niinku tehdä? Noin. Laitetaan siihen. Tommonen. Ja katsotaan... Nyt ei ole niitä siltoja sitten. Oho. Toi oli muuten aika ikävä veto. Jos vedetään tosta noin. Toivottavasti tähän spahvanaa lisää noita punaisia erityisesti. Muuten tästä läänistä ei tule niin kuin yhtään mitään. Punaisia, kiitos. Ei tää nyt kovin hyvältä näytä. Mitäs Friday, Saturday? Jos sais yhden sillan, niin se olisi aika hyvä. Sais tosta ton yhdistettyä. Sunday. Ja, oho, uusi väri. Siltoja. Ei oikeesti. Tää kenttähän on ihan naurettava. Hetkinen, yksi silta on muuten saatavilla. Täytyy varmaan tehdä sitten tommonen viritys. Keltainen! Oho. Ja, no niin, no, Keltainen tuli tohon. Tää voi olla itse asiassa ihan ok. No okei, tehdään tosta suora noin. Vitsi tää kenttä. Tässä on kyllä niinku jotain erikoista tässä tehty.
tää lähti sillä lailla suhteellisen vauhdikkaassa liikenteessä ja tää on aika tämmönen sotku. Ja nyt tuli tonnekin vielä. Hyvänen aika. Jotenkin tämä kenttä tuntuu, että tämä oikein niin kuin yrittää sotkea huomattavasti enemmän kuin perus Minimotor Race-kenttä on ikinä sotkenut. Oho, tuossa on muuten hirveä tilanne. Mites nämä muuten pyrkii? Tuolta punaiset, ne menis tonne läpi. Ja noi menis tohon. Noin menis myöskin tonne. No nää punaiset muuten... Tästä voidaan ehkä keventää tätä vähän se, jos ne meniskin liikenneympyrän kautta. Ai niin, noi keltaiset. Nehän käyttää tota reittiä muuten. No roundabout. Motorway. Tossa... Ei siihen oikein tupla liikenneympyrää viittisi tehdä, mutta... Mites tuolla on toi yksi punainen ja tuossa on toi toinen punainen ja ne yrittää pitää tuota keskenään. Oh, damn. Tuohon liikenneympyrään... Jos näitä vähän korjailisi, niin siihen ehkä mahtuisi sillä lailla kivasti noin. Oho, ai niin, tässä on tää zoomi. Jota ei kyllä koskaan tule käytettyä. Muuta kuin vahinkonsa. Kaikkialla menee vielä hyvin. Aika yllättävää. Tässä on nyt kyllä semmonen... Hetkinen. Toi auto... Oliko se toi? Joo, ne ajelee muuten niin tostakin tietysti tonne. Toi on vähän huonosti suunniteltu. Roundabout traffic lights. Voi olla, että traffic lightsit olisi hyvä jonnekin. En tiedä, onko noista traffic lightsista paljon apua? Vai haittaako ne lähinnä? Ja toi muuten tuli vähän ikävästi tonne. Jos toi poistetaan. Ja omistetaan täältä oikein niinku motari tonne. Kumpaan päähän? Tää voi olla paha valinta. Ei tiedä mitä se vahvenaa tuohon kakkospaikkaan. Niin jos sinne tulisi tää väri, violettiko tää on, niin se olisi aika jees. Ah. Okei, okay, toi muuten niimaa se aika paljon autoja tuolta. Ai niin, siinä on toi toinenkin. Joo. Toinenkin yhteydessä sinne. Motorit on loppu. Mä luulen, että mulla olisi ollut yksi motari vielä. Noni. Se itse asiassa juuri toive toteutui, niin... Toi motorit jää nyt just oikeassa paikassa. Niin nää ei sotkeudu noihin, kun ne menis silloin ristiin tossa kohtaa. Pritkes. Tota. Tää on muuten jotenkin nyt... Tänne spahvanaa tosi nopeeta näitä. Hieman ikävä paikka. Ei itse asiassa... Joo. Tosta saadaan noi tonne. Ja sitten tuolta tulee käte... Okei, tossa on muuten sitten...
Hirveä kohta. Liikenneympyrä olisi varmaan aika jees tohon. Olisiko... Siihen ei voi laittaa liikennevalojakaan. Kun se on toi motarin päättymispiste. Oho. Voisiko siihen tehdä jonkun ohituksen sillä, että se moottoritie olisi yhden risteyksen perässä? Ei toi muuten... Punaisilla ei mene hyvin. Täällä olisi yksi punainen. Se voisi yhdistää tuohon motarin perään, mutta... Motorway. Punaisilla menee todella huonosti. Kaikkialla. Mites nämä punaiset muuten tässä kohtaa? Nehän matkustaa kaiken ton paskan läpi tossa. Mitä jos niillä olisi oma tie tonne? Eikö sitten voida poistaa tämmöset? Ja toi yhteys tosta. No. Toi pidetään, mutta tosta punaisten alue eristetään tohon. Niin. Hetkinen. Sitten jos vihreät, ne ei matkaa tuolta. Ai vitsi, tää meni muuten nytten pahasti jumiin jo nytten. Ja nää punaiset tonne. Tää on ihan tukosa tääkin paikka. Etään sinne liikennevalot vaikka huvikseen. Toi keltainen ilmestyi vielä tonne, niin tää onkin... Mut saatiin tuo trippiä, hei. Saadaan toi jotenkin vaan verkostoon. Noin. Eli... just! Toi on ihan naurettavan kaukana kaikesta. Okei, eli keltaisilla on vähän ongelmaa tuossa. Hetkinen, tää punainen on muuten ihan turhaan tuossa. Okei, tää tilanne alkoi vähän rauhoittua. Ritkes. Joo. Tota noin. Pitäisköhän tässä... Miten tää nyt kulkee? Mikä tie... Eiku niin, noi... Joo. Tietysti, noi yhdistyy tosta tonne. Joo, noi... Mikä? No, okei, se on ok. Ja keltaisilla on sitten... Keltaisilla menee huonosti. Ai vitsi, miten tonne nyt saisi lisää autoja? Nää muuten kulkee... Kulkeeko nää aika typerää reittiä peräti? Jos tossa olisi pieni oikoreitti keltaiselle. Tää liikenneympyrä tuntuu vähän turhalta. Oh. Poistetaan toi. Ja tohon on ilmestynyt muuten ikävästi punainen. Jos toi liikenneympyrä poistetaan. Ja keltaiset meneekin tosta tänne. Mut niin, mitä se auttaa kokonaistilanteeseen, kun keltaisilla on ongelma täällä vasemmalla laidalla.
se pitäisi ottaa jollain tapaa huomioon. Joo, pitää varmaan näitä siirtää. Motorway. Okei, no niin, nyt tuli oikeita parannusta tähän hommaan. Eli jos vedetään vaikka tosta tollain, suora oikoreitti tonne. Sitten samalla päästään eroon tästä tiestä kokonaan. Nyt tosta tuli sitten tommonen. Voi paska. Nää itse sininen, kun se olisi pahdannut tuohon noin. Mut hei, toi meni itse asiassa aika hyvin. Nyt toi keltainen vähän näyttää mulle huonolta. Joo. Pitäisikö tässä olla? Ei se oikeastaan mahdu siihen. Laitetaan siihen. Toi menee tuolla tuonne. Katsotaan. Todennäköisesti toi pysyy tukossa. Toi on aika työkerrassa tehty, mutta... Mitä? Kollari kenties. Nyt ne lähti liikenteeseen. Okei. Ne rupes varmaan vähän miettiin, että mikäs liikenneympyrä tässä nyt oikein on. Olisiko traffic lights? Hetkinen. Tässä olisi muuten yksi vihreä. Sitten punaiset on nyt pulassa täällä. Tässä olisi apuja. Vedetään tuosta tökerosti läpi. Toki voisi korjata tohon, niin ei tule niin paljon noita risteyksiä. Itse asiassa tosta. Onkohan tällä muuten sitten tahattomia seuraamuksia? Se yhdistyy aika laajaan verkostoon. Ei jääkää siitä ajako. Olisiko traffic light sit? Oho. Miten nää toimii? Oho. Eli keltainen kusessa. Jaa, hei, tuon toikin väri. Jaa, hei, punainenkin tuolla. Ei ole enää motareitakaan, millä voisi tehdä jotain hätäapuja tänne. Siniset, violetit. Siniset. Tää risteys on... Ei se toimi. Hetkinen. Jos sinisten liikennettä vähennettäisiin täältä. Eli jos tää piste poistetaan. Ei tota. Voi paska, se poisti sen motari ja sitä ei voi, sitä ei saa takaisin. Eli peli meni siinä. Joo. Ihan sama, mitä enää tekee. Toi motari ei toivu sitten pitkään aikaan, että
tehdään vaikka tommonen kieto. Joo, mutta tämä ei mennyt pieleen pelkästään sen motorin poistamisen takia. Tää oli jo pitkään tää tilanne kehittynyt täällä. Ai vitsi, jätin 40 päähän sitä 2000, mikä on se loistava tulos. Mitä minä pidän aina loistavana tuloksena ekalla kertaa erityisesti. Reykjavik. Tämä top 25. Eli joo, ihmiset on jäänyt tuonne 1200 tienoille suunnilleen suurin osa. Eli se on hieman haastava kenttä. Okei, mutta hei joo, siinä oli mini motorwaysit. Seuraavalla kertaa Reykjavikki. Ja sen jälkeen varmaan jotain, katsotaan, daily challengea ja weekly challengea sen jälkeen, jos mini motorwaysia sitten jatkelee tässä. Katsotaan. Mutta ei mitään, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.